Siellä tulee 2 suurinta fania takana. Jompikumpi heitti puhelimensakin tonttiin. Ne on nyt seurannut mua koko tän ajan täällä. Mihin tahansa mä kävelen. Noin 2 on persissä kiinni. Ja niin. Mä en tiedä mitä siihen sen enempää vois sanoa. Jos te ootte kattonut yhtäkään videoa mitä me ollaan tehnyt, niin ne on todennäköisesti pyörinyt siinä jossain. Että jos jossain kohtaa muun TV rupeaa tekemään lastenohjelmia, niin noin 2 kaveria varmaan kannattaa napata messiin. Nyt ne hävit. Mä oon siis edelleen sanottava sitä, että mä oon niin kotona näissä joka kerta. No ei siis niinku kaikennäköiset muut, ketä meillä on tuolla minttuja ja muita, niin ne ei välttämättä ihan ymmärrä tätä tai arvosta tätä ihan niin paljon kuin minä. Mutta vaikka täällä on niin kuin, vaikka noi mun yleisö nyt onkin, tai te olette nuorehkoa, niin silti arvostan tätä jollain tavalla samanlaisella innolla edelleen.